Voittamaan en anna minkään seisoo tiellä. Hippikoi ei, hei, hei. Sä tsiikaat voittajaa. Tulin voittamaan en anna minkään seisoo tiellä. Hippikoi ei, hei, hei. Sä tsiikaat voittajaa. Terve, tässä Rage. Ja arvatkaas mitä. Tulee meidän kanavallemme kaikenlaisia videoita. Tulee vähän ulkona olemista, gameplaytä ja esimerkiksi Terrariaa ja Minecraftia. Minecraft Xbox 360 tosin, mutta siis Xbox. Niin. QR Filmsiin. Niin, että semmoista. Joo. Ja se olisi nyt tämä moi. Tää olisi semmonen pieni... tää on tämmönen pieni juttu. Tai info. Video. Niin. Moi.